Katsotaan niitä makupareja, mitä te olette ehdottaneet blogin puolella ja Instassa. Katsotaan miten käy. Tervetuloa mukaan! Ensimmäisen mä kokeilen näkkäriä. Voideltuna, murustettuna mustikkakeittoon. Tän makuparin mulle antoi Outi tuolla Instagramin puolella. Hän on kuulemma lapsena syönyt näkkileipää näin mustikkakeiton kanssa. Nyt on voideltu. Sitten kaadetaan kippoon mustikkakeittoa. Sitten murustellaan. Tää on nyt vähän ehkä sotkusta puuhaa. Eikä mulle tietenkään tullut tähän mitään servietteä. No, ehkä mä kestän. Ja sitten maistellaan. Mä en tiedä pitääkö tätä sekoittaa. Mä nyt sekoitan. Tältä se näyttää. Tulee mieleen lähinnä lapsuus, jolloin me syötiin muroja erilaisten marjasoppien kanssa. Ja mä ymmärrän, kyllä tää voi ei ehkä tee tähän mitään lisäarvoa, mutta kyllä hyvä. Jes. Jatketaan leipälinjalla. Seuraavaksi on vuorossa ruisleipää ja omenaa. Tää ehdotus taisi tulla blogin puolella useammaltakin eri taholta. Ja siinä itse asiassa joku taisi mainita jälkiuunileivän, mutta mulla nyt ei ole jälkiuunileipää, mulla on tätä mun miehen leipomaa ruisvuokaleipää. Tää saa nyt kelvata. Ja samassa yhteydessä puhuttiin myös Granny Smithistä, mutta mulla ei nyt ollut Granny Smithia, enkä viittinyt sen takia lähteä ostamaan. Tää on nyt jotain punakuorista luomuomenaa, en tiedä mitä. Mä oon itse asiassa aikaisemminkin syönyt omenaa leivän päällä, mutta mä oon laittanut sitä tohon pahtoleivän päälle. Eli ruisleivän kanssa en oo maistanut, joten maistetaan. Nyt täytyy sanoa, että ruisleivän maku on niin vahva ja tämän kyseisen omenan niin mieto, että se ruisleipä oikeastaan peittää tämän omenan. Vähän siitä tulee semmoista makeutta, mutta luulen, että se Granny Smith saattaa toimia kyllä paremmin. Tää ei missään nimessä ole pahaa, tää on ihan hyvää, mutta kyllä mä silti laitan jatkossa ruisleivän päälle mieluummin juustoa ja kurkkua kuin omenaa. Seuraavaksi olisi vuorossa banaani ja meetwursti. Tätä taisi ehdottaa Instagramissa eräskin Riikka, joten nyt sitten kokeillaan. Hänellä on kuulemma joku kaveri, joka syö banaania tällä tapaa. Tää on aika ällöttävää. Mä en usko, että tää maistuu hyvälle. Eka purasu ei vakuuttanut, katsotaan vielä toinen. Joo. Ei jatkoon. Kiitos vaan erikoisesta makukokemuksesta, mutta ei jatkoon. Nyt siirrytäänkin sitten jälkiruokien puolelle. Mulla on täällä vaniljijäätelöä kipossa ja siihen laitetaan nyt täältä cornflakesia päälle. Kivasti rouskuu hampaissa ja ehkä voisiko ottaa jollain semmosilla täysjyvä cornflakesilla tai täysjyvä muroilla, koska nämä on aika sokerisia. Mä en tiedä, onko tää on joku Lidlin cornflakes pussi, mikä meillä on. Siis meillä ei ole koskaan muroja jääkaapissa, eikä missään muussakaan kaapissa. Ja nyt sitten pyysin miestä, että tuo kauppareissulta, no se toi sitten tämmösen jumalattoman säkin. Mut lähtökohtaisesti ihan hyvä kombo. Saattaisi toimia myös niinku muiden jäätelöiden kuin vaniljan kanssa. Maistetaan vielä toista jälkiruokaa.
Täällä mulla on pakastemansikoita sulatettu tässä aamulla. Näiden päälle kaadetaan piimää. Tulipas se vetistä. Laitetaan siihen päälle nyt sitten pari mansikkaa vielä täältä. Tää aika. No joo, onneksi mä tykkään piimästä, et ei sinänsä niin. Ehkä pitäisi olla jotenkin sokerisempia näiden mansikoiden nyt sitten taas, että tää piimä sitten toimisi tasapainottavana, mutta nyt kun näitä ei ole sokeroitu näitä mansikoita ja ne on tommosia lötköjä pakasteesta sulatettuja, niin mä en oikein oo varma tästä kombosta. Falafeleja ja appelsiinia. Nimenomaan jääkaappikylmää appelsiinia. Me tehtiin falafeleja tuossa pari päivää sitten, niitä oli onneksi tuossa vielä jäljellä, niin pääsee maistamaan tätäkin komboa. Tämähän toimii tosi hyvin. Raikastaa tuota falafelia, joka on vähän ehkä kuivanlainen nyt muutaman päivän jälkeen. Joo, tykkään. Nyt seuraa ehkä tämän testin ällöttävin yhdistelmä jostain syystä omasta mielestäni. Kaurapuuroa, jonka nyt tein tuossa mikrossa, koska ei nyt ollut enempään aikaa. Normaalisti tykkään haudutella kyllä pitkään. Mutta siihen raastetaan sitten vähän parmesaania päälle. Tai no okei, myönnetään, tää ei ole parmesaania, tää on pecorinoa, koska meillä nyt ei sattunut ole tällä hetkellä parmesaania, mutta kaurapuuroon pecorinoa. Pitää raastaa tälleen vaan tähän johonkin laitaan, koska muuten tää menee hukkaan, jos tää on tosi pahaa lähipäin. Noin. Ja sitten maistamaan. En tykkää. Ei oo mun juttu. Ei yhtään. Ei kiitos enempää. Nyt on sitten lautasella just pannulta tullutta pinaattilettua. Ja tarkoitushan oli tän kanssa siis maistella vadelma tai mansikkahilloa. Mä löysin tuolta jääkaapista tämmösen avaamattoman kuningatarhillon, mutta nyt kävi niin, että mä en saanut sitä purkkia auki. Joten emme ota sitä, vaan tyydymme näihin mansikoihin, joita tuossa jo aiemmin maisteltiin. Eli suolaisen letun päälle sokerista hilloja, koska nämä mansikat oli aika sokerittomia, niin mä laitan tähän nyt vähän päälle sitten vielä sokeria. Niin tulee ehkä oikeanlainen efekti sitten. Niin. Tää ei kyllä voi olla pahaa. Siis just pannulla voisi paistettu lettu, vaikka siinä nyt onkin pinaattia ja suolaa, niin kai se nyt mansikoiden kanssa maistuu hyvältä. Ei voi valittaa. Tää on muuten ensimmäinen kerta, kun mä oon tehnyt itse pinaattilettuja. Jostain syystä ne on ollut mulle sellaiset, että mä oon inhonnut niitä lapsena. Mä olen niistä ennen pinaattiletuista, niin mä en oo tykännyt niistä koskaan. Mä olin ihan kamalia koulussakin ruokalassa. Mä jätin syömättä, mä söin siinä päivinä vaan tyyliin porkkana raastetta. Semmoset einesletut on tietysti aivan eri asia kuin tämä. Tää on hyvä. Hei, jos tykkäsit, niin käy painaa peukkua tuossa alla. Katsotaan mitä jatkossa keksitään. Voit myös käydä blogissa kommentoimassa, jos siltä tuntuu. Nähdään ensi kerralla. Moikka!